Heippati rallaa. Se olisi Tupeke jo täällä ja vuoden ensimmäinen päivä. Tulin talliin kattoo, kun pojat maalla seilen tää Focuksen rällyauto veti pohjamaaliin tänne. Niin sehän näyttää oikeasti hyvältä. Hyvältä, että tänään tulee hio pohjia Jonne autonomistaa itse. Niin tästähän kun kattoo, niin tää näyttää oikeasti hyvältä. Hyvältä tää projekti. Mä vähän peruutan, ettei osu mihinkään. Siellä on se peli. Joo, no. Missä on noita peili? Osuuko se vie? Joo. No, kun ei näe, niin ei oo peilejä. Saatko sä siitä siirrettyä tonne auton eteen? Huomattavasti helpompi, kun täällä veksata, kun et näe mitään selän taakse. Tossa niin on auton osia kuivamassa. Ja hiipu. Tuuppa hiipu istumassa siitä lattialta. Se on taas niin pölyinen sitten. Niin hyvin näkee, että on pölyä vähän kuin suojattu kaikki täällä. Että niin hyvin se homma edistyy. Meikäläisen pipo vaan lähtee päästä. Tää kyllä näyttää hyvältä. Hyvältä. Että sisältähän se on jo kesällä silloin. Pojat maalasi ja laittoi ja kasattui ja nyt vaan maali ja kasaus ja mä en sata varma oo, mutta mä veikkaan, että siihen ei paljon mitään muuta kuin tarvit tehdä. Se on leimassa oleva peli, ne leimas sen silloin ennen projektin alkuun ja piikkirenkaat alle ja kisaa. No en ole varma, mutta pitää tarkistaa asiaa, että hyvältähän tää näyttää kyllä ja hyvin katsoo, että kaikki ne ei meikälähän silmään yhtään valumaa niin kuin näy, että ensikertalaiseksi veti hyvin sitä ja pitäis mennä tuohon pihalle odottaa, että toi kaveri tulee käymään siinä ja tuotiin vähän taravata tähän, niin mitäs sä toholla meinaatte? Syyttää bronksi. Joo. Ei mitään, niin otaks sä ne mun hanskat siitä tohon koriin. Me mennään tohon pihalle kattoo, niin jatketaan sitten sieltä jossain vaiheessa. Eli teleportataan itsemme taas sinne. YKK7. Todii, homma jatkuu. Ollaan täällä pihalla hiipunkaa ja tossa on tuommoista pahvimöhnää. Ja sitten muutama tommonen puu, missä on lastulevy hyllyä, niin syttymässä täällä palaa siinä sekä että, niin saa ne poltettua tässä sitten ja no, tossa kohti on toi arina ja alaosa tuhkahommaa ja iso palopesä ja suljettava ja savupiippu, siinä piipuhattu, siinä vielä piippu ja piipuhattu, niin ei ole apotuli. Ja tää on tässä turvallisesti, niin saa tommosta, mitä voi polttaa, mikä ei haise sitten niin kuolemalle, niin ei häiritse muita. Vaikka yleensä iso määrä puut, mitä voidaan, niin poltetaan takassa. Sitten muut viedään kyllä aina kaatopaikalle, kerätään sitä rintterikuormaa viedään. Niin. Tietenkin serri romuun keräyspiste. Täällä janakkaan toisen paja, niin siinä. Täällä jäätyy nakit ja tää on kyllä hyvä laittaa tän tohon, kun on noita reikiä, niin siitä puhaltaa. Siinä on vähän vähän tuhkaa niin täynnä. Noin, niin nyt ainakin vähän kepillä sitä vedin. Niin, laittaa. Noin. Se sammuu. Tai kun tuonne sun. Yhdellä kädellä teet tässä. Toisella muuta, niin sitten kääntää penkki. Noin. Tää on kyllä kätevä tää ostoskori tässä. Ja pitää laittaa hanskaa käteen. Se palaa siinä hyvin ja mä lähden täältä kärrystä pois. Tää on kyllä hieno tää talvitakki, minkä rouva osti tän
farkkutakin, missä on karva. Ja täällä on huppari alla, niin on kyllä mukava. Niin sillain. Tässä on tää El Cerno, eli Tsernobylin Tesla. Oottaa sitten, että pitäis katsoa se kytkin siihen. Tai sillä en oo pitänyt kiirettä, niin saa tota... Kun JP6, mun kaveri, niin sieltä Etelä-Pohjanmaalta kattoo sen koneen, mikä mulla on se virikone, niin sinne avataan kannen kattoo virtauspenkissä ynnä muuta siinä, niin saa sitten sieltä katsottua sen koneen sillä, että se vähän puhuisi. Ja 40 kautta 45 vaakakaasarit tarvis tuplat siis itelle. Itelle semmoitteet, että saisi sitten siihen koneeseen, saa JP-imusarjan kohdistaa kanteen ja ton pellisarjan. Niin saisi sitten Tsernoa sen, viedä Tserno sinne ja eka ajaa rullilla se kattoo paljon takakumilta tuolla vakio hässäkällä. Ja sitten laittaa toinen konekin säätää sen ja ajaa rullilla, niin näkee sitten ja saa hyvää videomateriaalia. Semmoista Keijolla tässä mielessä. Ja hiipunkaa tässä käy. Kävitsä kakilla? Niin, hieno tyttö. Juu, niin tossahan on toi Alin jokkispökäle ja siitä, niin kuin se itse sanoi. Tuolla olisi toi meikäläisen elinluovuttaja. Siitä pitäisi se koppaa raksia jossain vaiheessa, kun on nivan koppa, niin ne osat ja sitten tehdä siitä. Hei, jos joku tarvii, mulla olisi tossa tommonen sevyvanin panin tota kate. Toi ei oo pitkä lava se, eli toi on toi lyhyt lavanen. Kateet suhkot ehjä, niin olis niin. Aikoinaan sen kävin ostaa, mun kaverin piti ottaa sen, mutta mä sen maksoin ja ei se sitten koskaan sinne mennyt, niin pakko laittaa se niin sanotusti eteenpäin. Tuu tänne iskän puolelle. Toinen puoli. Tiippu tänne, toinen puoli. Siinä, sillä puolella oot. Tule, mennä. Mennään kotiin täältä, kierretään. Joo, kierretään tästä tän kautta katsomaan. Kyllä haastautus tuo yksi, kun se tulee Keijon kanssa. Niin sitten näytän teille ton ladapiin. Hyvin on sulattanut, kun on jäätä ollut. Niin on ulkotulet. Niin tähän pitäisi tulla se, että tekniikan luovutus. Sillain. Ja tuli kaveri käymään katsomaan sen Mercedes tosta. Ja nyt on pikkutalli. Mä tässä kuvailen samalla. Niin tota, pikkutalli on tota vähän muuttunut. Niin täällä on seinät ihan erilaiset. Tällä ja täällä on paljon mukavampi olla nyt täällä. Niin pitää vaan sitten tota... Toi Frankensteinin lapikone saada muulle. Haluatko Tapsa sanoa moikka katselijoille, jos Juho katsoo, niin siinä on perheystäväni Tapio. Tapio oli jo mun isävainaan kavereita ja se on mulle niinku varaiskänä. Niin. Sillä lailla, että sen kanssa ollaan tehty ja se auttoi mun äitiä silloin, kun mä olin Saksassa siellä rekkahommissa. Katsotaan tuossa lopuksi vielä pihalle. Siihen. No niin, nyt ollaan täällä pyöritty ja nakit ihan jäässä, vaikka hanskat, niin kaveri lähtee kotiin päin. Hiipu kattoo tarkkaan siinä, että mitä niin hienosti kattoo siinä. Voitatko sä kenossa, kun sä kenotat, että näkee paremmin? Niin sillain, hyvä tyttöni. Me lähdetään sisälle. Pitäis lähteä suihkua kattoo, laittaisiko saunankin oikein päälle, mutta tää oli tämmönen vuoden ensimmäinen päivä nytte, jee, ja hyvää tätä ekaa päivää teille kaikille sinne, ja saattaa olla, että voin ehkä tehdä tänään vielä live, en oo sata varma, mutta katsotaan mikä on fiilis, niin
Mutta ainakin nyt lämmintä kahvia sisälle. Että täällä oli lähtiessä -7 ja tuntui, en muista miltä iholla, mutta hyvin täällä kyllä jäähtyy. Vaikka huppari on takin alla, mutta sormet on ainakin ihan jäässä. Niin Hiipu löysi muuten pallon, kun sä löysit. Niin, vähän koirakin on jäässä, kun se on täällä möyhännyt. Ei mitään, muistakaa pitää itsestänne ja toistanne erittäin hyvää huolta. Nähdään taas, moi moi!